Joo, eli mun kisa meni ihan ok, kun miettii, että oli kauden eka kisa. Eikä ollut mitään tavoitteet silleen. Ainoastaan toka kierros oli mulle tosi haastava, että tuntui, että ei oikein mikään onnistunut. Mutta viikalla kierroksessa sai kisan parhaimman kierroksen. Ihan hyvä fiilis siellä. No niin, eli viimeinen päivä ohitte ja voittotaskussa kotiin päin hyvillä mielin. Et kyllä kisa oli kokonaisuudessaan oikein hyvä ja oikein kiva kauden aloitus. Et tästä on hyvä jatkaa kautta, vaikka tänään kyllä tuntuisi heti alusta, että ei heitto ihan lähde sinne minne haluaa, mutta taisteltiin kumminkin ihan ok-kierros paariin tänään. Että kyllä te lämmittää mieltä tämä kauden alku. Et hyvillä mielin jatketaan. No, viikonloppu meni ihan mukavasti. Sanotaanko, että vaihteleva oli oikea kuvaus. Tämä oli toinen kisa tälle vuodelle ja vähän viikonloppu aikana mä taistelin, että mikä oikeanlainen vaatetus. Että tuntuu, että vasta viikonloppupäivällä saatiin oikeat vaatteet päälle. Ehkä mä odotin tuosta meidän vihdin olosuhteesta, että täällä olisi ollut vähän lämpimämpi ja se ehkä pääsi eilen vähän yllättää. Mutta kaiken kaikkiaan mulla tosi vähän ollut treeni alla. Että siinä mielessä mä olin kyllä tosi iloinen tähän turnaukseen, että meni suhteellisen hyvin. Aina sinne jää pari puttia, mitkä jää vähän sellainen maistelemaan, että oishan ne voinut pistää sisäänkin. Viimeinen kierros, heitto tuntui kaiken kaikkiaan hyvältä, että aika hyvillä mielin mennään MP40-luokan SM-kisoja varten, että pistetään vähän statementtia pojille sinne, että katsotaan mitä siellä tapahtuu. Nyt on Remax Open taputeltu aika huikeassa fiiliksessä, että tänne kun lähin, niin en olisi kyllä uskonut, että tähän mulla on melkein 2 kuukautta ollut taukoa tästä lajista, kun ei ole pystynyt rystydraivaamaan ollenkaan, ollut selän kanssa tässä ongelmia. Että tämän päivän kierros niin oli aika maaginen. Aloitin tuossa vähän heitot lipsu, mutta tuuri korjasi hirmuskippejä, tuli milliin meni ja kaikki putit meni sisään. Ja 3 heiton erolla voitto, niin ei muuta ollut kuin tyytyväinen.